No niin, taas ollaan päästy vähän pidemmälle. Kuunnelkaa. Tämähän mikä pikku juttu on ollutkaan sitten. Mä yllätyin vähän itse. Mennään. Pysy pystyssä, vaikka osa hyppää siitä ulos. Meistä tulee artisteja ja siinä on sen tulos. Jumalaksi alkanut yksilö pohti isoja laineita. Leimattu jo, vaikka käyttänyt ei aineita. Tää ei oo ihan sattumaa, että päästiin tänne. Tää yläkerta nousee jengiä päivittäin. Mä en edes kuollut siihen ja tässä kävi näin. Uskonsa menettäneille voimia, kyllä tää tästä. Mä ainakin löydän yhtenä uutta elämästä. En mene enää, koska itteeni noin syvälle. Mä vaan laulan ja räppään, kun tuntuu niin hyvälle. Osa jää vaan katton, kun muut tekee ja painaa. Mullakaan ei oo, kun pari vuotta ja pankki antaa lainaa. Yeah, herääminen on käynnissä. Ai, mennään. Hop, jumalaa ei vielä olla. Kätelty tai nähty kruunajaisiin. Mut kaikki näkee jo, mihin tää vie. Ja vittu, mulla on naisi. Vaikka yhdet festarit meni pieleen. Luo uudet isommat ja pistän nää nieleen. Sama mitä peleili, mua katottiin kierro. Kun saan viimeiset lennot, maali ala kauppoja hieroo. Epä. Se käsitys ihmisyydestä ja mielenrakenteista lääkäreillä on aivan toinen totuus, kuin mitä se tuntuu meillä. On totta se, minkä todeksi itsellesi myönnät. Mut jos omas vaan uskot, sä muita pois työnnät. Meidän läpi hulluuden rajoja ja koitamme. Kun sen jumalankin teille löydän, niin sieltä teille soitan. Pätkää kyytiin. Ei ookaan enää saastetta täynnä tän pallon pinta. Niinpä. Luota antaa meille aina kaiken ilman seksi. Voita meille tuonkin voiman keksi. Jaa. Kieltähän ne meitä vetämästä ja jarrua laitetaan. Mä lupaan, että just siksi yhdessä tää matka taitetaan. Päästiin jo yli siitä pari vuoden takaisesta. On tää jo nähty, ettei enää ikin lähe lapasesta. Ei lähe.